Onko rauhallinen yö? Ihan perus. Hyvä. Armo, eikö sun pojan pitänyt aloittaa tänään? Vuosikymmenen töihin tulla. Tervo taistelusukelta ja koulutus. Se olisi jäänyt monelta tuo homma tekemättä. Niin olisi jäänyt kyllä monelta toi temppu väliin, joo. Mun asianajalta tulee sulle pian kirja. Siinä on kaikki laskelmat osituksista ja muista. Uskoit sä todella, että Laura olisi palannut? Syytä epäillä kynnys on kyllä ylitetty jo. Hautalehto? Kyllä siihen pitää digit laittaa. Vai? Tarvitko sairaslomaa? Ei ollut niin kipeä. Tiedätkö, mä en tullut tänne korjaan mitään isäpoikasuhdetta. Se laittoi mulle ääniviestin kotimatkalta. Vaimo oli huolissaan, kun mies ei ole vieläkään palannut pikkujouluista. Siis meinaatko, että täällä joku murhaa jalkapallon joukkueen jäseniä? No ei se nyt ihan tavalliselta vaikuttaa. Tässä ei olisi rikosta. Tämä pidetään päällikkö tyytyväisenä paperilla, mutta me jatketaan tämän jutun tonkimista ihan pohjamutiin asti. Ennen kuin meillä on seuraava uhri. Ei enää mitään leikkiä. Jos teet oikeasti pelottaa, niin mulla on yksi kaveri, joka voi auttaa. Hei! Huomenta. Näetkö sä niitä samoja paineja seinälle? Sulla on tainnut kuule vallankäyttöön nosta nuppiin. Mua kiinnostaa vain ainoastaan saada se tappaja kiinni. Ei mikään muu!